triathlon. Eli mitä kaikkea siinä tapahtui? Kerrotaan. Joo. Juoksuu, uintii, pyöräilyy. Joo. Sitten se vähän vaihtelee se, että kuinka pitkä matka, riippuen onko se täysmatka, puolimatka vai pikamatka. Ja mulla oli se pikamatka, jossa oli 400 metriä uintia alus. Joo. Ja sitten sen jälkeen alkoi pyöräilyosuus, joka oli 20 kilsaa. Mm. Ja sen jälkeen oli sitten 5,5 kilsan juoksuosuus. Ja mähän onnistuin ihan viime hetken saamaan varusteetkin, kun mulla oli ne lenkkarit jäänyt eukokantokisoihin. Okay. Niin mun piti lainata nekin. Me saatiin yhden tyypin niin kuin joltain tutulta, kun mä muutenkin päädyin koko kisaa ihan sattuman kautta. Mm. Mä olin kävelemässä semmoista pienempää tietä, ja sit siinä kaksi tyyppiä, tai tämmönen Arttu äitinsä kanssa, pysäytti mut ja pyysi syömään. Sitten mä menin syömään ja sitten tämä Arttu, tämmöinen 50-vuotias mies, kertoi, että Joroisissa on pari päivän päästä triathlon tapahtumaan, että siellä on semmoinen pikakisa. Taisi sanoa, että osallistu säkin ihan vitsillä sanoi sen. Ja mä olin silleen, että ei hitto, että mähän tuun tonne. Ja sitten mä tulin ja sitten se... Ne ei tiennyt, että kuka tämä sekopäivä, niin mä tulin nyt kyllä. niin tämä Artun perhe sitten auttoi mua kaikessa, että se lainasi omaa pyöräänsä. Se oli semmoinen Valtran pyörä, minkä traktorin ostajat saa kylkiäisenä. Kun Valtrahan ei valmista pyöriä, ne valmistaa traktoreita ja sitten tämmöisiä mainospyöriä tulee kylkiäisenä. Nice. Ja se oli sitten semmoinen kolmivaihteinen tuommoinen antiikki mainospyörä. Ja okay. Kaikilla muilla oli tietenkin ihan triathlon pyörät tai maantiepyörät, missä on joku 27 vaihdetta. Wow. Niin mulla on sitten vähän huonommat varusteet ja uintiosuudellakin mulla oli uimashortsit, kun melkein kaikilla oli märkäpuku, mikä vähän niin kuin kelluttaa ja pitää lämpimänä. Niin siinäkin annoin vähän etumatkaa, mutta silti ihan hyvin mä pärjäsin. Kuntoluokassa mä olin 67, siinä oli 108, kuitenkin 41 ihmistä jäi taakse. Niin, ja sitten sä et mitenkään valmistautunut tuohon. Joo. Silleen, että okei, tuolla on tuollainen tapahtuma, voisi käydä. Vähän niin kuin jotkut menee festareille. Tuolla on festari, niin, joo, niin. Mennään. Joo, että triathlonhan on yleensä semmoinen, että siihen oikeasti valmistaudutaan tosi hyvin. Mm. Et saatoin olla just koko tapahtuma ainoa, joka on sille ihan extempore edellistä, kaksi päivää aiemmin päättänyt, että tulee sinne. Ihan sairasta. Oletko sä miettinyt, että menet sä ensi vuonna? Tai... No kyllä mä haluan kokeilla sille, että on kunnon varusteet, että kuinka paljon nopeammin pystyy niin kuin selviytymään siitä. Siis tuo on äijälaji. Jengi menee salille ja tiedätkö, niin kuin, no, pumppaa, tiedätkö, haukkaa ja niin edelleen. Toi on niin kuin äijälaji. Joo, toi on niin kuin, se on niin kuin, missä mä haluaisin ehkä kehittyä muidenkin urheilulajien lisäksi. Se, että pystyy niin kuin uimaan, juokseen, pyöräilemään niin kuin nopeasti. Pärjää siinä vielä, kun ne on oikeasti hyödyllisiä juttuja. Kun ihminen yrittää olla luoti, mikä ammutaan, niin se on that's what it is. Niin. Sä vaan juokset, sä vaan uit ja sä vaan niin kuin ajatti, että sä et mieti mitään. Mitä ajatuksia sul kävi siinä päässä läpi, kun sä olit tollasessa? No siis ainahan mä menen semmoseen kilpailumoodiin, mä oon silleen, että no niin. Let's go. Et mä lähden aina tavoittelemaan tietenkin maailmanennätystä. Sitten sen jälkeen, mulla on lista, maailmanennätys, ylivoimainen voitto. Jos ei sitä, niin voitto. Sitten sen jälkeen ehkä, jos ei voitto, niin sitten, no ei mua kiinnosta palkintopallisijoituksia. Sitten ehkä pitäisi olla niin kuin viimeinen, sensaatiomaisesti viimeinen. Vähän niin kuin olympialle, siis joskus on nämä, jotka on ihan viimeisiä, niin ne, on niin kuin, ne muistetaan. Se vika on silleen like never give up, tai silleen, että en ainakaan lopeta. Niin, niin. Että ihan sama, mitä tapahtuu. Joo, joo. Ja sitten jos sekään ei onnistu, niin sitten vaan ihan se, että selvii hengissä se loppuun asti. Niin mulla on tommonen lista aina kilpailuissa, mitä mä lähden tavoittelemaan. Ainahan pitää lähteä sitä voittoa tavoittelemaan, mutta eihän, kyllä mä tiesin, että ei tässä varmaan rahkeet riitä, mutta mä lähdin niin, kuin niin täysin kuin pystyy. Ja... Ei, mutta tuo on tosi hyvä, että sä ajattelet niin kuin, että maailman ennätystä, koska mä en ikinä sä ajattele. Mun aivokapasiteetti, mun motivaatiokapasiteetti ei riitä siihen, että mä ajattelisin, että hei, mä haluan olla maailman paras tässä, ihan sama mikä se on. Mutta toi on yksi semmoinen asia, minkä mä opin tässä, että pitää vähän niin kuin haippaa itteensä niin kuin äärimmäisyyteen. Joo, mä... Se ei maksa mitään. Joo, mä tiedostan sen, että ei ehkä edellytyksiä ole maailman ennätyksiä.
tarpeeksi, mutta mä kuitenkin yritän niin korkealle kuin mahdollista tehdä jonkun sensaation, koska sitten loppujen lopuksi noissakin oli se, että hyvät pääs maaliin, koska kuitenkin Eukon kannossa, että mäkin olin 25 kilsaa kävellyt sinne paikkaan ja triathlon kisassa 1200 kilometriä kävellyt sinne siihen pisteeseen asti. Niin se, että kuitenkin loppujen lopuksi pärjäsi ihan ok ja pääs maaliin, oli sitten kuitenkin sekin iso saavutus.